niin, hyvää huomentapäivää. Tervetuloa puhelinmyyntimanifestiin, eli puhelinmyyntijulistukseen. Agenda itse seuraava. Yksi on tietenkin se, että miksi mä välitän, mitä tapahtuu toisella puolella pöytää, kun me työhaastatteluun liittymään myynnistä. Sitten puhutaan liksasta ja kannustimista. Miksi ihmiset lähtevät myynnistä? Sitten mä kerron myyntivinkkejä paljon. Ja sitten kans pari sanaa provisioista, että niitä ei kannata tuhlata siis kerralla. Mä menen siitä tietenkin sitten taas yksityiskohtiin ja sitten taas yhteenveto tästä kaikesta. Eli erityisesti toi yhteenveto voi olla hyvä sitten miljoonille, jotka ei jaksa keskittyä. Anteeksi nyt vaan. Hyvä, lähdetään liikkeelle. Eli yksi, miksi mä välitän? No miksi mä en välittäisi? Mun tehtävä tässä on nimenomaan siis se, että kun mä oon ollut niin pitkään myynnissä ja asiakastyössä ja tehnyt siis satoja, siis tuhansia kontaktointeja, voidaan puhua itse jopa kymmenistä tuhanneista kontakteista tässä nyt niinku reilu vuosikymmenen varrella, niin mä oon kyllä nähnyt niinku itse asiassa niinku kaiken näköistä. Ja mun oma velvollisuus mielestäni on siis se, Mun velvollisuus on itse siis se, että sua ei saa johtaa niinku harhaa näissä asioissa. Ja nämä tyypit, jotka tietää niinku näistä myyntiasioista, niin kuin just minä, niin on nimenomaan siis just velvollisuus kertoa, että mitä se, niinku se myynti niinku on ja mitä se ei ole. Ja mitkä tulee olemaan siis tämmöiset niinku realistiset tavoitteet sun myynnissä. Eli on olemassa niinku hyvinkin paljon tämmöistä niinku, konfliktia just niinku näiden Suomien omien niinku mielenkiintojen suhteen sit se, että mitä sitten niinku sit ne yritykset sit haluaa välttämättä, mitä ne yritykset sitten haluaa just niinku työntekijöistä. Eli näistä asioista sun kannattaa siis niinku olla sitten niinku hyvinkin tietoinen. Eli mä itse niinku uskon niinku karmaan. Ja kans sit sillä tavalla, että jos mä tuotan niinku jotain lisäarvoa niinku joillekin ihmisille, jotka on niinku kiinnostunut tästä aihepiiristä, niin kyllä mä koen siis sillä lailla, että se on just nimenomaan mun velvollisuus sit niinku kertoa, missä niinku oikeasti niinku mennään. Hyvä. Eli ennen kuin aloitan, tää nyt tulee olemaan niinku suhteellisen niinku pitkä video, eli suosittelen, että ota vaikka kupillinen teetä tai vaikka energiajuoma tai mikä nyt sua niin kuin eniten tahansa niin kuin piristää. Ihan vesikin vaikka käy, jos semmoisesta tykkää. Tää vaikka itse siis sillä tavalla, että jos miettää, että tämä on nyt vähän niin kuin off topic, niin itse niin kuin parhaat tapa, jos mun pitää niin kuin oikeasti piristyä niin kuin paljon, niin yksi energiajuoma, jos mun pitää piristyä vaan vähän tee, jos mä en halua yhtään niin kuin kofeiiniä, niin sitten se on tyyliin niin just joku tommonen kuplavesi, hiilihappojuoma, vissy. Ei ollut mainos, vissy on varmaan ihan niin kuin hyvä siis silleen. Mut kuitenkin niin kuin, tee sit sillä tavalla, että niin kuin keskity, eli keskittymiskyky maksimiin, niin se saa tästä kaikista eniten niin kuin hyötyä. Eli se ei niin kuin auta hirveästi sillä tavalla, että jos sä rupeat nyt niin kuin yksinkertaisesti skippailemaan vaan sit sillä tavalla, niin kuin mitä tää niin kuin tararararara, ja sit se on niin kuin minuutis niin kuin katsottu, että mä en oikeastaan niinku itse asiassa niinku siis halua, että tämä nyt on niinku ylipäätänsä mikään niinku suosittu video. Mä itse asiassa haluan se, että nämä tyypit, jotka niinku tätä videota niinku katsoo, niin ne saa tästä niinku mahdollisimman paljon irti. Sä saat mahdollisimman paljon irti. ja niin. No, eikä siinä sitten niinku muuta. Tämä oli ehkä vähän hassumpi juttu, okei. Eli siinä oikeastaan varmaan olisi niin kuin se ykköskohta, miksi mä välitän. Ja toinen on sitten se, että mitä tapahtuu sitten niin kuin toisella puolen pöytää. Kun menet sinne työhaastatteluun ja sitten koko ajan niin kuin pitchaa sit sillä tavalla sit siitä, että miten hyvä se heidän tuote tai palvelu on ja niin päin pois. Niin sanotaan näin, että se on ehkä niin kuin hyvä sitten sillä tavalla, että nekin kertoo sitten sillä tavalla, vaikka sä oot varmasti niin kuin käynyt siellä kotisivuilla ja tutustunut niin kuin yritykseen entuudesta. Sä vähän niin kuin tiedät, että mihin sä oot niin kuin menossa. Mutta jos et niin kuin tiedä, niin
sitten sä oot ehkä vähän niin pulassa, koska se kannattaa niin tehdä, ennen kuin sä menet yhtään mihinkään niin myyntiin liittyvään työhaastatteluun. Niin ota niin siis selvää, että mitä ne oikeasti niin myy. Mutta ne voi antaa oikeasti sitten semmoisia niin hyviä yksityiskohtia sit, niin sit tuotteista tai palvelut, mitä sitten niin sit myyt. Et sitä on ehkä niin välillä joskus, ainakin omasta mielestä, niin on ehkä välillä hankala sitten niinku lukea sitten siellä, että mitä nämä oikeasti niinku tekee, mitä nämä oikeasti myy tai mitä ne oikeasti konsultoi. Mutta on se kuitenkin niinku sit selvää, ja ne toki kertoo sitten siinä, niinku, että mitä ne niinku tekee ja mitä ne niinku myy ja niin päin pois. Ja se on hänen tietenkin ihan päivän selvää, sitten ehkä kysyy sitten sillä tavalla, niinku, että jotain myyntiin liittyviä kysymyksiä, mutta ne sä varmaan niinku hoidat jo muuten, mutta mä en nyt mene sit niinku siihen, niinku, mä voin antaa sitten tehdä vaikka niinku oman videon just nimenomaan siis siitä, että minkälainen tommonen hyvä työhaastattelu siis niinku myyntiin niinku on, mutta mut siitä sitten joskus myöhemmin. Okei, eli jos ne niinku siis siinä työhaastattelussa, teillä on varmaan juttu niinku luistaa ja tälleen niinku näin, mitä sä oot niinku aikaisemmin niinku tehnyt ja mitkä sun vahvuudet on ja mitkä sun heikkoudet ja niin päin pois. Jos tää nyt on, siis jos sulla on nyt sit semmonen niinku pienikin aavistut niinku sit siitä asiasta, että täällä on jatkuvasti tällä firmalla sit niinku rekry auki, niinku heidän oma kotisivuilla tai jossain mollissa tai mistä se nyt ikinä se niinku bongannutkaan, vaikka jostain niinku, mitä näitä kaikki näitä rekrytointi duunitori, onhan näitä kuitenkin näin paljon, mutta kuitenkin se villakoiran ydin tässä on siis enemmänkin siis se, että et jos ne nyt niinku pitchaa, tai siis niinku yrittää myydä sit siitä, että meillä niinku itse asiassa niinku parhaimmat tienaa sitten niinku vaikka esimerkiksi niinku 8-12 000 euroa per kuukaudessa, niin okei, jos sä oot itse niinku siis huippumyyjä, niin me voidaan olettaa siis sillä tavalla, että jos he sanoo, että parhaat tienaa ton verran, sä oot ollut paras myyjä, sä oot myynyt jotain samanlaista tuotetta, niin okei, hyvä. Se on ihan sitten niin kuin linjassa sit siinä, että mitä niin kuin myy. Mutta jos tässä on siis kyse siis sillä, että tämä on joku tämmöinen niin kuin heidän myyntipitsaus sit siihen, miten me saadaan niin kuin uusia työntekijöitä, koska sitten niin kuin yleensä niin kuin nuoret, niin kuin minä, ainakin omasta mielestä on vielä nuori, vaikka on 44, niin sit pitsaa sit sillä niinku, et täällä niinku ihmiset pääsee verolistoille ja tai joutuu verolistoille ja kaikkea tämmöstä niinku näin, niin olisi sit sillä tavalla, et pyydä vaikka toinen tapaaminen ja pyydä sit kans, että et vähintään niinku nää kaksi huippumyyjää, tai siis jos siellä on niinku paljonkin henkilöstöä, niin että et tapaa ne ja pyydä ne siihen palaveriin ja kysy sitten vaikka, että kauan on ollut sit siellä töissä. Ja selvitä sitten itse asiassa niin näiden tyyppien sitten kanssa, niin vaikka sitten se toisen tapaamisen jälkeen niiden verotiedot, koska nämä kaikki ihan niin julkista tietoa, että sun ei tarvitse tietää niin oikeasti vaan uskoa sitten vaan, niin kuin, mitä ne yksinkertaisesti sitten sanoo. Siis niin kuin, just niin kuin siltä koko ajan jaksolta, miten kauan ne on ollut niin kuin, sitten töissä, ei siis sun ei tarvitse katsoa siis niinku sit niinku sen pidemmälle, että jos joku on ollut töissä 2 vuotta, niin sitten sä katsot, että viimeisen vaikka 2-3 vuoden ajalta sitten niinku, että minkälaiset verotiedot on sitten niinku sit ollut, että se on niinku sitten hyvä. Toinen tämmöinen hyvä indikaattori on sitten kans se, että mulla itse asiassa niinku parikin kertaa anteeksi, käynyt itse asiassa sillä tavalla, että mä oon mennyt itse työhaastatteluun, sit siellä siis siellä on oikeasti ollut hiljasta kuin huopa tuossa tehtaassa tai kirjastossa. Että sit mä vaan silleen, niin kuin, että kun kysyttiin sit niin kuin lopuksi, että onko jotain kysyttävää, mä tiedän, niin kuin, että missä kaikki niin kuin itse asiassa niin kuin on. Ja sit ne on silleen, niin kuin, että etänä. Okei, voi olla, mutta siis tähän mennessä, siis kun mä olin kysynyt tämän kyseisen kysymyksen, niin sitten nämä, jotka on ollut mukaan etänä, niin on ollut sitten sillä tavalla, että ei siellä oikeasti ole siis ketään myyjiä. Ehkä siellä on se joku se yksi huippumyyjä, joka on sitten, anteeksi, joka on sitten itse asiassa saanut vaan siis näiden myyjiä, jotka on itse asiassa lähtenyt pois,
niin heidän liidit, ja sitten se on niin soittanut vaan perään, että ei ole tehdä kaupat tällä ja niin kuin näin. Että tota, et jos siellä on oikeasti niin kuin hiljasta, ja sitten sulle sanotaan vaan niin kuin sit silleen, että tota, et kaikki on niin kuin sit mukaan etänä, niin älä usko siis niin kuin pätkääkään. Että tota, kyllä mä tiedän, että siis niin kuin just tänä päivänä niin kuin etätyö on siis siellä niin kuin muodissa ja kaikkea tälleen. Niin kuin näin. Mutta jos siellä on oikeasti niin kuin siis liian hiljaista, eikä, koska kaikki ei tykkää tehdä etätöitä. Siis henkilökohtaisesti mä itse tykkään tietenkin niin kuin mennä toimistolle, koska mä oon yksinkertaisesti vaan niin kuin tehokkaampi siellä. En mä sano, että mä oon, niin kuin että mä oon niin kuin tehoton etänä. Mutta siis mä niin kuin tunnen itseni, ja sunkin pitää tietää niin kuin ne omat vahvuudet ja heikkoudet sit sillä tavalla. Että sit jos niin kuin kaikki on niin kuin etänä, myös niin kuin nämä huippuvyö, niin siis niin, se aina herättää siis, niin kuin siis kysymyksiä. Se voi olla, että kysymys on vaan niin kuin tietenkin minusta, ja siinä voi olla tietenkin, niin kuin, mutta siis valtaosassa tapauksia, varsinkin siis jos sä mietit, että sä meet johonkin semmoiseen firmaan, jossa on jatkuvasti niin kuin ollut joku rekry auki, ja siellä on sitten niinku 1-2 niinku hiljasta, kun sitten just niinku siellä huopatossu tehtaassa, niin olisin kyllä erittäin niinku skeptinen niinku sit siihen, että tota, et niinku näin. Ja tota, joo, mä uskoisin, että toi on varmaan niinku sitten niinku sit se, että niinku tää ehkä itse vähän sekoitti tätä seuraavaakin kohtaa, kun tää on vähän tämmöstä niinku ajatuksen virtaa, mulla on vähän semmonen huono tapa vähän niin kuin lähteä rönsyilemään keskustelussa. No joo. Elikkä, liksa ja kannustimet seuraavassa kohdassa. Me vähän nyt niin kuin puhuttiin jo niin kuin tästä, että, tota, että jos sulla on siis, tota, jos tämä on joku täysin niin kuin 100-prosenttinen provikka tehtävä, Tai siinä on joku tämmöinen joku ihan surkea takuupalkka, vaikka joku 1200 euroa tai jopa alle, sun täytyy muistaa sitten semmoinen yksi asia. Ja se yksi asia on itse asiassa sit se, että jos sä lähet tämmöiseen niinku mukaan, että siinä on just vaikka niinku esimerkiksi niinku 100% provikka tai jotain niinku sinne päin, niin sulla täytyy olla itsellä ne asiakkaat niinku jo valmiina. Koska jos sä lähdet ite siis sillä tavalla, että, koska se on niin kuin erittäin yrittäjämäistä toimintaa, jos ei sulla ole aikaisemmin kokemusta siitä, että sä oot ollut yrittäjä tai jotain tällaista niin kuin näin, ja sä et oikeasti itse tiedä, niin kuin mitä sä edes niin kuin myyt siinä vaiheessa, tai siis on kertonut vaikka niin kuin esimerkiksi niin kuin hyvin vähän, niin mä sanon vaan siis sen, että et niin kuin mieti kahdesti, mihin sä niinku oikeesti niinku lähet, että jos sulla on ne asiakkaat niinku yhden puhelinsoiton päässä, niin hyvä, lähde mukaan siihen, ja jos sä oot oikeesti ollut siis niinku huippumyyjä, niin totta kai, sehän on ihan niinku päivän selvää, että jos sä voit tuoda niinku läjää asia 10, 20, niin kuin 50, vaikka 100 asiakasta niinku saman tien, tai vaikka sillä tavalla, että sun ei tarvitse tuoda niitä, vaikka ne asiakkaat seuraa sua, niin kuin vaikka maailman ääri, jos muuta täältä esimerkiksi vaikka, kuvitellaan vaikka, että jos on varainhoitobisneksessä, ne asiakkaat on seurannut sua, tai sä oot hommannut ne setelisit vaikka muutat Singaporeen, niin ne asiakkaat on valmiit sit muuttamaan sit sinne, niin kuin sit sun takia. Niin mä sanon vaan siis niin kuin ehdottomasti siis sen, että ota huomioon siis se, että tota, jos ei sulla ole niitä asiakkaita niinku valmiina, niin sulla tulee olemaan niinku erittäin hankalaa siis niinku just niinku toimeentulon kanssa ainakin ensimmäiset 2 vuotta. Sen jälkeen se niinku todellakin voi, ja voi olla, että se menee niinku nopeamminkin, mä en tiedä, mutta siis niinku mä haluan vaan siis sanoa tälleen, niinku, että tehdään tämmöinen niinku herkkyysanalyysi tästä asiasta, että sulla menee se 2 vuotta ennen kuin sä pystyt saamaan ensin jonkinlaisen niinku määrän asiakkaita. Että ne pystyy siis nimenomaan niin kuin sit elättää sua. Ja sitten toinen asia on sitten kanssa, että mä itse asiassa niin kuin näin tämmöisen niin kuin mainoksen, mä en nyt aio sanoa mikä firma, ootte varmaan ehkä nähnyt sen mainoksen, niin kuin itse mä oon välillä ehkä mainostiuhri, vaikka toi adblockeri ei välillä niin kuin toimi tuossa mun internetselaimessa, mutta joka tapauksessa mä näin sitten sillä tavalla, niin kuin, että se oli jotenkin, että älä anna myyjän
jotenkin olla tai tehdä vain niin just niin kuin cold calling ja tai lähdetään niin kuin häntä hytisemään tai jotain tämmöistä niin kuin näin. Siinä oikeastaan mainostettiin just nimenomaan siis sitä, että tuu meille niin kuin myymään jotain tuotetta tai palvelua. Nämä kaikki asiakkaat, mitä meillä on, tai siis miten sä niin kuin pääset soittamaan, niin on oikeastaan just niin kuin näitä, jotka on nimenomaan just, jotka on ollut aikaisemmin niin kuin asiakkaina. Joo, okei, kiva, joo, mutta siis niin kuin, siinä pitää olla aina niin kuin se skaala, siis sillä tavalla, että sulla on niin kuin näitä uusia asiakkuuksia, ja sitten sulla pitää olla siis, niin kuin, siis just niin kuin näitä, että vaikka niin kuin näitä nykyasiakkaita, joita sä voit kehittää, eli suomeksi, eli generoit heille niin kuin enemmän lisää myyntiä. Tai sitten jos ne on esimerkiksi lopettanut tämän tuotteen myynnin, korjaan ostamisen, mä en enää tiedä välillä, mitä mä edes sanon, mutta kuitenkin ne ei ole enää niin kuin asiakkaita, niin totta kai sitten se on sitten niin hyvä mahdollisuus sit sillä tavalla, että hei, et nyt meillä on vaikka tullut uudistuksia, siis oikeita uudistuksia, ei sillä tavalla vaihdettiin meidän logon värit ja sitten tiedät, se on joku tai tämmöistä niin kuin näin, ne voi sitten ehkä niin kuin sit innostua uudestaan. Mutta siis siinä pitää olla kuitenkin ihan tarkka skaala sit niin kuin näiden kahden tai siis niin kuin kolmen välillä, että sä pääset tekemään sitä niin kuin uusasiakashankintaa, sit sä voit soittaa niin kuin näille nykyasiakkaille, plus sit se, että sit nämä asiakkaat on, siis kolmantena on sit se, että sä voit niin kuin kanssa soittaa niille, jotka ei ole enää asiakkaina, että sä yrität niin kuin saada ne uudestaan asiakkaaksi. Mutta siis silleen, että jos se perustuu vaan sit siihen, että sä soitat vaan niitä, jotka on ollut aikoinaan asiakkaita, eikä niillä ole aikomustakaan tulla enää takaisin, niin sun myynti ei tule lähteä nousuun yhtään. Niille, se on hassua sit silleen, että niille soitetaan monta kertaa. Mullekin soitetaan itse asiassa useammasta lehdestä, sanotaan semmoinen kerran kvartaalissa, mitä mä en ole itse tilannut enää 10 vuoteen. Mä en ole enää mikään uutisten ystävä muutenkaan, mutta ei mennä siihen sen tarkemmin. Mä olen varmaan paasennut tästä ihan tarpeeksi, jos olet joskus viettänyt aikaa mun seurassa. Niin mä sanon siis vaan siis sen, että ei ne tui ikinä ostaa. Siis mä kerran vaan kun ostin, mä tein itse asiassa siitä videon, että mä kerran vaan ostin siis sillä tavalla, koska se oli niin pirun hyvä myyjä. Mä toivon oikeesti, että hänen menee tosi hyvin. Mutta siis en mä voi kieltäytyä. Mutta siis näin tapahtuu tietysti tosi harvoin. Että yleensä soittaa silleen maanatoni, silleen minä täältä, silleen mitä? Okei, joo. Ja sitten jos mennään sitten tuohon niihin uusiin liideihin, niin ne pitää myös luoda hyvin. Että se ei ole sitten silleen, että hei, me repästiin tuosta nyt vaikka jostain, mitä näitä nyt on kaikki näissä big data-yrityksiä, niin kuin sillä tavalla, että me otettiin vaan, tiedätkö, niin heti joku siipu, kun me saatiin sitä niin edullisesti, niin sitten meillä on niin uusia liidejä, silleen, wow, ootteko te, siis mä en itse oikeasti, mä voisin sanoa se silleen, niin kuin, että mä en tiedä, miten liidejä niin kuin luodaan, ja mitä kaikkea muuttuu, ja sinne täytyy ostaa, ja miten sä saat niin kuin ne, ja niin päin pois. Se riippuu ihan, se on niin toimialakohtaista, mutta sen mä siis sanon siis sillä tavalla, että liidien hankinta on erittäin tärkeää, yhtä tärkeää kuin pitää myös niistä nykyasiakkaista kiinni, ja sitten jos jotkut asiakkaat on ollut tyytymättömiä, niin ne pitää myös hoitaa sit sillä tavalla, että tästä firmasta jää hyvä kuva, ja se on ihan siis just semmoinen hyvä lähtökohta sit siinä, että kun sä meet johonkin firmaan, niin rupeat vaan katsoa sitä sillä tavalla, mitä siis firmasta on kirjoitettu. Että aikoinaan itse asiassa oli, nyt sitä ei mun mielestä ole enää, oli semmoinen niin tuntopalvelu. Ja sinne pystyi sitten ihmiset kirjoittamaan anonyymisti, että minkälainen se firma niin kuin on. No sitten tietenkin on olemassa tämmöinen niin Glassdoor ja kaikkea tämmöiset niin kuin näin, mutta se on ehkä enemmän niin kuin tosi kansainvälinen ja sitten sillä tavalla, että jos sä lähdet niin kuin kansainväliseen firmaan tai tämmöistä, niin sitten sä voit ehkä niin kuin odottaa, että johtamiskäytännöt ja palkitsemiskulttuurit ja minkälainen henki ja joku myynnin kehitys ja bla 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 bla, niin lista on niin kuin siis pitkä. Mutta kuitenkin siis
liksoista ja kannustimista vielä siis sillä tavalla, että siis niin kuin jos sä menet johonkin firmaan töihin, tai siis sä harkitset menevässä sinne niin kuin töihin, oletetaan nyt sit sillä tavalla, että sä tykkäät siitä firmasta ja ne tyypit on niin kuin hyviä tyyppejä ja niin päin pois. Mut siis niinku siis tää pitch house niinku sit niinku menemään sit siitä, että meillä niinku meillä parhaimmat tienaa tiedät sä niinku 20 tonnia kuussa tai jotain tämmöstä niinku näin, niin on sit sillä niinku ellet saa niinku hyvä myy, ellet saa oikeesti huippu myy, se myy ottaa aikaisemmin myydä samanlaisia tuotteita, niin sit se on niinku realistista, mut muuten ei. Että et varsinkaan siis sillä tavalla, että jos sä oot ollut ehkä niinku vuoden tai kaksi myynnissä tai jotain tämmöistä, niin kun ne ja sun tulokset on ollut sellainen kohtalaiset, se kannattaa melkein jakaa sitten niin tyyliin neljällä. Okei, niin siitä tulee vielä sitten niin 4 000, mutta sitten jaa se ehkä niin kuin, niin. No jaa se nyt ihan millä niin kuin sä haluat, mutta siis sanotaan niin kuin, että tämänkin villakoiran ydin on sitten taas sitten se, että jos jossain firmassa tienataan sitten, tai jos sanotaan vaikka keskimäärin, joka nyt voi olla sitten siellä keskimäärin joku 5, 6, 7 tonnia per kuukausi, parhaat tienaa 20 tonnia, niin pitäisi niin kuin oikeasti olla tietysti niin kuin jonoksi asti tietysti niin kuin ulos näitä kandidaatteja. Ja siis niin kuin joka päivä ja sitten joku 1000 hakemusta tietysti niin kuin jokaiseen positioon. Varsinkin jos tämä on joku sit sellainen firma, jossa on niin hiljaista kuin huopa tuossa tehty, jossa on joku jatkuvasti rekru auki, katot netistä, että niin ne lupaa niin oikeasti liikoja, niin kyllä sun kannattaa tietää niin sellainen iso hälytyskello niin vaan soi, että hei, älä tee sitä. Että niin jotain nyt niin kannattaa tehdä siis jotain sellaista niin itsekritiikkiä pitää, niin älä ota niin kaikkea siis sillä tavalla annettuna. Et varsinkin jos joku jossain tiedätkö, niinku yrittää saada siis vaan niinku mahdollisimman nopeasti halpaa työvoimaa siis heille, vaikka niinku puhelinmyyntiä tai jotain tämmöistä, niin ne antaa tämmöisiä epärealistisia kannustimia, siinä käy niinku erittäin huonosti sitten. Varsinkin jos siellä, niinku, ja vaikka jos se liksa olisikin vaikka niinku ihan ok, mutta jos siellä on vaikka niinku huonot johtamiskäytännöt tai jotain tämmöistä, niin kuin näin. Että valitettavasti, mutta joo. Okei, sitten seuraava kohta on siis se, että miksi ihmiset lähtee myynnistä. No, tämä nyt itse asiassa vähän niin kuin meni jo päällekkäin todellisen niin kuin, aihepiirin kanssa, että on niin kuin epärealistiset odotukset sit siitä, että sä saat just vaikka just 8 tonnia, 12 tonnia kuussa, niinku mieti sit niinku aina sit siitä niinku just niinku noit juttuja sit sille, että onko siellä hiljaista kuin huopa tuossa tehtäessä, onko siellä jatkuvasti se rekry auki ja niin päin pois. Ja tälleen. No se on niinku yksi. No se varmaan tässä nyt tuli varmaan monen kertaan käy, mut sit niinku nämä muut asiat on sit se, että ei haluta oppia siis niinku mitään uutta myynnin suhteen. Ja sitten vaan sanotaan sitten sillä tavalla, niin kuin, että no koska tämä meidän myyntitaktiikka on niin kuin toiminut aikaisemmin, niin kyllä se toimii niin kuin nytkin. Ja se on ehkä vähän niin kuin sit sillä tavalla, niin kuin, että okei, tämä nyt tämmöinen niin kuin typerä klisee on sitten taas just se, että myynnistä jos niin kuin miettii, niin siis sanotaan, että samat myyntitaktiikat ei toimi enää kuin vaikka esimerkiksi niin kuin joku 50 vuotta sitten tai vaikka 15 vuotta sitten. Et jos ne sanoo siis silleen, että jotkut tyypit vaikka jossain yrityksessä, jotka on ollut pitkään siellä töissä, että joo, että kyllä me nyt ollaan huomattu niin kuin näin, että et jos näin niin kuin on toiminut, aikaisemmin pitäisi toimia nytkin. Valitettavasti, minulla on nyt valitettavasti sulle uutisia, että näin ei niin kuin ole. Joka tapauksessa. Mä haluan kanssa nyt mennä sit siihen, niin kun, jos me mennään niin tästä niin vielä vähän palataan tähän samaan aiheeseen, niin sulla pitää olla kans niin halua oppia uutta ja poistua niin niistä vanhoista rutiineista. Et mullakin oli esimerkiksi niin vaikka tosi huonoja rutiineja siis sillä tavalla, että kun mä itse toimin niin buukkarina, mun piti saada sitten niin sijoitusasiakkaita tai siis niin jotain tämmöisiä niin henkilöitä siis niin käymään niin meidän toimistolla.
missä niin kuin keskusteltiin sitten just niin kuin sijoitusasioista tämmöisestä niin kuin näin, niin tota, niin sitten mä sanoin sitten vaan sitten silleen, niin kuin, että joo, tuu käymään meillä niin kuin, että korkealaatuisen kahvia teen kerran. Ja tota, sitten mun esimies sitten sanoi sitten silleen, niin kuin, että älä enää käytä tuota, koska tota, kyllä, tai siis silleen, että meidän kahvi on ihan ok ja meidän tee on ihan ok, mutta siis sillä tavalla, niin kuin, että niille tulee sitten niin kuin liian korkeat ennakko-odotukset sitten siinä. Että lupaillaan sitten liikoja, ja sitten se on niinku hankala sit lähteä sitten pitchaa sitten niinku sit sitä myytävää tuotetta sitten niinku sit siihen. Mä miten luovuin sitten niinku itse asiassa sit siitä. Se oli varmaan ihan hyvä vinkki. Mutta joka tapauksessa sun pitää kuitenkin halua oppia niinku uusia myyntitaktiikoita ja hankkia eroa niistä vanhoista, että ne, jotka ei varsinkaan niinku enää edes toimi. Sitten tota, toinen on kanssa sit se, että ei anneta koulutusta tarpeeksi. Et se on yleensä siis niin kuin, että ehkä koulutetaan siihen, varsinkin siis sillä tavalla, että jos sä et ole aikaisemmin ollut edes niin kuin myynnissä, niin se on mun mielestä niin kuin hyvinkin tärkeää, että sua koulutetaan sit niin kuin sit siihen myyntiin tosi paljon. Siinä pitää olla siis niin kuin se teoriaa ja sitten pitää olla sitä kans käytäntöä. Et sä tapaat niin asiakkaat, oli se nyt sitten vaikka livenä tai sitten vaikka esimerkiksi etänä tai jutustelet heidän kanssaan niin puhelimessa, mutta kuitenkin sillä tavalla niin kuin neuvottelutaktiikoita ja mitä kannattaa sanoa ja milloin kannattaa olla hiljaa ja tota, mitä ei saa sanoa ja kaikkea tämmöistä niin kuin näin. Mutta, tota, mutta siis se koulutus on niin kuin hyvinkin tärkeää, siis että valitettavasti niin kuin tämän päivän, siis vielä niin kuin tämänkin päivän myyntiyrityksissä, että mihin niin kuin ihmiset niin kuin menee, siis varsinkin niin kuin nämä, jotka ei niin kuin ymmärrä myynnistä hirveästi, mutta haluaa siis niin kuin oppia, niin siis se koulutus, mikä heille niin kuin annetaan, niin se on vaan niin kuin sit tyyli joku yksi iltapäivä, ja sitten se on vaan sit silleen, niin kuin, että joko uit tai uppoa. Että tota, ja sitten taas ihmetellään, että taisiko meidän tulla tämä rekrouke. Vastahan meillä aloitti 7 uutta tyyppiä, nyt niistä jäljellä ehkä yksi. Ja sekin on katsonut tuolla näköjään muita työpaikkoja. Sit silleen, näin. Tota, sitten kans sit se, että et työ ei ole sit välttämättä sit sitä, mitä nämä hakijat on odottanut. Että jos ne sanoo sillä tavalla, että et sun pitäisi vaikka niinku esimerkiksi analysoida sun myyntiä tai jotain tämmöistä niin kuin näin, niin sitten se myynnin analysointi on vaan se, että no joo, et sä et tehnyt kauppaa, that's it. Että sitten jos niin kuin haetaan vaikka jotain myyntianalyytikkoa tai jotain tämmöistä niin kuin näin, niin sitten oletetaan sit sillä tavalla, että sä pääset tekemään jotain Excelillä tai Power BIlla tai jollain näillä hienoilla työkaluilla tai jotain tämmöistä niin kuin näin kvalitatiivista tai kvantitatiivista jotain systeemiä. Mutta sitten jos se onkin vaan sitten silleen, että sä oot vaan niin kuin puhelimen päässä koko ajan. Se on semmoista yksinäistä puurta, missä sä tapaat sun kaikki asiakkaat yksin ja sun pomot ja kaikki muut työkaverit on aina niin kuin pitkällä lounalla keskenä, niin miksi sä oot sit siellä? Lähde pois. Tai hae eka joku toinen työpaikka, mutta jos sä oot koajalla sitten, no joo. No mutta joka tapauksessa niin tuo on niin kuin se työ, ei ole sitä, mitä sinä saat itse niin odottanut. Jos on sanottu sit sillä tavalla, että sä voit tehdä, että pääset tutustumaan johonkin talousisäisiin hankkeisiin tai projekteihin tai tällainen. Mutta jos sä oot ollut vaikka puoli vuotta sit siellä, että sä et yhtään sulle edes sanottu mitään sit, niin sen jälkeen, kun sä oot aloittanut. Että, ei nyt puoli vuotta edes, mutta siis sanotaan vaikka, että 2 kuukautta, 3 kuukautta, tai vähän edes kuukauden, ja sitten sanottu vaikka sit sille, että meillä on välillä niin näitä projekteja, mihin säkin voisit kanssa osallistua. Tai mihin myynnin ihmiset on osallistu, jos niitä ei ollutkaan sit siinä ajassa, vaikka nyt puhuttu, niin sitten hakija pettyy, työntekijä pettyy ja lähtee pois äänestää jaloilla. Et mun mielestä niin hirveän tärkeintä on siis se, että pitäisi niin kouluttaa niin ihmisiä tähän myyntiin. Ja sitten kanssa se, että se tuotekoulutus kanssa sille, että mitä sä oikeasti niin myyt. Että jos siellä tulee oikeasti siis, asiakkailta siis, niin jotain sit tämmöisiä niin kysymyksiä tästä tuotteesta, anteeksi, ja sitten sä et osaakaan niin sit vastata. No mitä se asiakas tekee? Se on vaan silleen, että hei, että jos tiedät tätä asiaa, niin ei hän halua sit sillä tavalla niin kuin olla sunkaan, tai siis se haluaa olla sen firma, eikä varmaan sunkaan kanssa tekemisissä.
että tota, et se koulutus pitää niinku tehdä sit kanssa, että se tuotekoulutus pitää niinku olla tosi hyvä, että sä pystyt vastaamaan asiakkaiden kysymyksiin. Okei, jossain tapauksessa sä voit toki niinku siis sanoa sit silleen, että joo, että ok, että mä en itse asiassa tiedä, mutta mä voin ottaa selvää. Fine. Mutta jos sä vastaat niinku kaikkiin kysymyksiin, mitä mä oon kutittanut näistä? Et jos sä vastaat kaikkiin kysymyksiin sit sillä tavalla, että tota, et hei, et, joo, et en mä tiedä, mutta mä voin ottaa selvää, mä en tiedä, että voin ottaa selvää. Niin siinä vähän niin kuin hävisi uskottavuus, että sillä niin, että joo, okei, että niin kuin Ruotsissa sanotaan, vi ollaan vaan, niin början. Mutta siis niin toisit vaan kertoo sit siitä, että et sua ei ole vaan tarpeeksi hyvin niin annettu sitä myyntikoulutusta, sit niin kuin, tai siis niin sitä tuotekoulutusta, väärä sano. Ja tota, tälleen. Okei. Eli tota, mennään eteenpäin. Mä haluaisin antaa nyt sit seuraavaksi niin näitä myyntivinkkejä. Eli mä oon tästäkin itse asiassa niin puhunut aikaisemmin täällä mun kanavalla, mutta kertaus se opintojen äiti. Eli usko siihen tuotteeseen, mitä sä oikeasti niin kuin siis myyt. Tai sitten vaihda työpaikkaa. Tai sitten jos on vaikka käynyt sitten sillä tavalla, että sä oot aikaisemmin uskonut siihen tuotteeseen, mitä sä myyt, sitten on tullut taas jotain uudistuksia niin, tai jotain tämmöistä niin kuin näin. Ja sitten niin kuin näyttää sitten niin kuin tosi huonolta tuotekategoriasta tai palvelukategoriasta, mitä nyt sitten ikäinen niin kuin sitten taas myytkään. Mutta siis niin kuin sit sä et enää niin kuin usko sit siihen, niin lähde lätkiin. Siis sillä tavalla, että eti uusi työpaikka ja mene sitten sinne. Että tota, et sun pitää niinku ehdottomasti uskoa siis siihen tuotteeseen, mitä sä niinku myyt. Että tota, että tää on niinku loistava esimerkki on sit kans, että sovitaan näin, että sä oot vaikka automyynnissä. Sä oot vaikka, tota, sä myyt vaikka BMW-merkkistä autoa, mutta sä itse sit ajat Mersulla. Ja sitten taas, tota, niin uskot sä oikeasti niin sit siihen merkkiin, mitä sä niin kuin myyt? No, tuskinpa. Et jos on kaikki työkaverit myy niin kuin paremmin ja niillä on itsellään niin kuin BMW kanssa, niin sitten ei voi kuin vaan niin kuin oikeasti, niin kuin ihmetellä sit sitä, niin kuin, että minkä takia mun myynti ei kulje? No, sä et hitto usko BMW, sä ajat itse Mersulla, niin ehkä kannattaisi varmaan mennä myymään sit niitä Mersuja. Että tota näin. Ja sitten muita juttuja, mitä haluaisin antaa niin kuin myyntiin vinkkejä, niin on sitten, jos joku päivä sulla myynti ei niin kuin yksinkertaisesti suju, niin ei se mitään. Sitä tapahtuu kaikille. Minulla on välillä ollut huonoja päiviä ja sun kollega on välillä ollut huono päivä ja ei ole tullut kauppaa koko päivänä. Ja nämä, jotka on ollut varmoja nakkeja, ne jotkut asiakkaat, niin tota... Niin ne on ollut sitten sit silleen, niin kuin, että en mä nyt sittenkään, hei, mä tota tosi juttelin ja mä lähden nyt tonne, mä ostan nyt teidän kilpailijan, että sori, moi. Ja silleen, jaa. Mut sen mä siis sanoin, että sitä tapahtuu niin kuin välillä kaikille. Että jos sä niin kuin jatkuvasti teet niin kuin hyvää tulosta ja sit sä niin kuin yhden päivän kuukaudessa vaikka niin kuin tota, teet huonosti kauppaa, niin ei se mitään. Ja tota keskimäärin se on hauska fakta on siis se, että jokaisella myyjällä on olemassa niin kuin tota, ainakin itsellä, ja tota, valtaosa, mun mielestä tämä kyllä pitää paikkaansa, että valtaosa kaikilla myyjillä on ollut siis semmoinen joku poikkeuksellisen huono myyntikuukausi. Että sitä käy, niin kuin, sitä tapahtuu kaikille, että niin kuin, käsittele se itse, ja se on vaan niinku sen hetken tilanne, että niin kuin Eckhart Tolle sanoi, be present to the moment, että käsittele se sille ja sitten niinku meidät niinku siinä asiassa niinku eteenpäin, että tota niinku näin. Okei, lisää myyntivinkkejä. Älä puhu liikaa. Et siis niinku just tää niinku jos niin kun sä vedät niin kun jotain myyntipitsoista sit siinä ja sä puhut niin kun koko ajan, että tuokan, niin anna sille tilaa sille asiakkaalle, että kun sä vedät sen sun myyntipitsin tai jotain tälleen, tai teillä on joku keskustelu niin kun menossa ja tämmöistä niin kun näin, niin mä sanon vaan siis se, että jossain vaiheessa sit oot niin kun ihan sit hiljaa näin.
ja odotat sitten, että se asiakas vastaa jotain. Että siis silleen, että sä oot hiljaa niin kauan, kunnes se sanoo jotain. Niin mä sanon vaan siis se, että se oikeasti toimii. Ja tää ei ole pelkästään myynnissä. Jos on sama juttu siis sillä tavalla, että jos sä keskustelet vaikka jonkun sun kaverin kanssa tai jotain tämmöistä niin kuin näin, niin sano vaikka se, mitä sulla on sanottavaa ja jostain asiasta tälleen, niin sitten sen jälkeen oot hiljaa. Se oikeasti toimii. Sitten miten sä saat itse uskottavuutta sun omaan myyntiin? Sanotaan vaikka, että sä vaikka myyt jotain tuotetta tai palvelua, jonka hinta on vaikka nyt esimerkiksi niin kuin vaikka 1500. Ja asiakas sitten sanoo sitten silleen, niin kuin, että no joo, että no ihan kiva joo, kyllä mä oon tätä miettinyt ja tälleen, niin kuin, mutta mä haluaisin itse asiassa käyttää tämän rahan sitten niin johonkin muuhun. Ja sitten sä voit kysyä sitten silleen, aijaa okei. Okay. No, hyvä juttu, mihin se käyttäisi sen rahaa? Ja sitten sanoo vaikka, että esimerkiksi niin kuin lentolippu, että hän ei ole vaikka lomailu ulkomailla nyt 4 vuoteen ja kaikkea. Ja nyt hän haluaisi vaikka lähteä jonnekin niin kuin mahdollisimman kauas Suomesta muutamaksi viikoksi. Ja hän on niin kuin säästänyt sitten silleen, että hän on niin kuin käytänyt ne rahat jo niin kuin valmiina. Että et nyt kun sä soitit tämän sun palvelun hinta ihan täysin sama kuin se lentolipun hinta, niin että mitä mun pitäisi niinku sit tehdä, et jos nyt siinä niinku siis käy noin, mutta siis tässä voi olla niinku eri varjoja. Mut jos se sanoo kuitenkin niinku näin, niin sanot sitten itse sit sen vaihtoehdon, mikä on sitten sulle kaikista epäedullisin. Eli sanot silleen, että no mä itse varmaan lähtisin sinne ulkomaille, en mä tätä ostaisi. Varsinkaan jos mä en noin pitkään aikaa niinku lomaillut tai jotain tämmöistä. Niinku että jos sä annat jonkun tämmöisen tämmöisen niin kuin julkilausuman tai just tämmöisen niin kuin statementin sun asiakkaalle, että sä tekisit, niin kuin, että sä et ostaisi sitä tuotetta tai palvelua, mitä sä niin kuin myyt. Et sen sijaan sä sanot sillä asiakkaalle, että tee mieluummin tolleen. Niin se kasvattaa sun uskottavuutta niin kuin itse asiassa aika paljon. Ja sitten tässä on sit vielä sit se, että sä et ole itse asiassa niin kuin sit se myyjä, jolla on ihan selkeä joku agenda tai jotain, se pitää tehdä. Tiedätkö, niin kuin myyntiä koko ajan ja tälleen ja niin kuin näin. Tätä siis niin kuin myydä, että se olisi, että hänen henki on, niin kuin, tai että se on, niin kuin sun henki on niin kuin riippuvainen sit siitä, että jos se niin kuin close on nyt tätä myyntiä, niin tälleen. Mutta se nostaa oikeasti niin kuin sun uskottavuutta sit, niin kuin sit siinä myyntiä. Tämä saattaa kuulostaa siis niin kuin vähän oudolta ja voidaan puhua siis niin kuin jopa antimyynnistä. Mutta tämä oikeasti niin kuin sit toimii. Et jos sä oot niin kuin rehellinen sillä asiakkaalle niin kuin siis tästä asiasta, niin todennäköisyys on se, että hän sä jää tarkit siis positiivisesti niin kuin mieleen niin kuin pitkäksi aikaa, koska hyvin moni myyjä ei ikinä tekisi noin. Että niin kuin näin. Sitten on sitten kanssa sillä tavalla, että jos asiakas sanoo ei, niin älä niinku suottaa niinku sit niinku sit lannistu, että ainahan siis joku niinku kiinnostuu ja ennen kaikkea jos sä oot innostunut tai kiinnostunut niinku tai innostunut siitä tuotteesta tai palvelusta mitä sä niinku siis myyt, niin ihan varmasti siis kyllä aina niinku joku ostaa, että et niinku semmoinen, et ei kannata siis silleen, että varsinkin jos on joku asiakas, että joka on niin kuin pitkään miettinyt ja sitten se sanoikin ihan viime hetkellä sit silleen, niin kuin, että joo, että ei. Niin ei se mitään. Mikko auttaa? Mutta siis oletko sä nyt niin kuin rehellinen tässä asiassa? No sitten sillä tavalla, että sä et saa olla siis niin kuin liikaa riippuvan niin kuin yhdestä asiakkuudesta. Että sun pitää olla koko ajan jatkuvasti niin kuin useampia niin kuin liidejä menossa ja uusia liidejä tulossa ja useampia neuvotteluita niin kuin menossa. Et sä et voi olla sitten silleen, että jes, nyt mulla on tulossa tässä joku tämmönen joku, vaikka joku 100 000 euron diili ja se tarkoittaa minulle vaikka esimerkiksi 10 tonnin lisäansiota sitten kun sit tässä, kun sä et voi ajatella siis sillä tavalla, että sun pitää olla koko ajan niin kuin useita, kymmeniä, eli jopa satoja niin kuin keskusteluja niin kuin menossa. Et jos sä oot koko ajan vaan sit sillä tavalla sen yhden kortin varassa, niin ei. Että jos sulla on, jos sä oot sen yhden kortin varassa niin koko ajan, niin se ei niin valitettavasti niin toimi. Että jos sulla on niin vapaus valita, ja sulla on niin paljon valinnanvaraa, niin
Se on vähän sama juttu kuin että esimerkiksi vaikka niinku niinku vaikka menu. Ja siis niinku ruokalista. Et jos siellä on vain niinku yksi ateria, niin sitten on sit silleen niinku no varmaan otan sit ton kai. Mut sen sijaan että jos sulla on vaikka niinku että menet johonkin ravintolaan, missä on vaikka buffet, niin sä voit niinku valita sit just sillä tavalla niinku et niinku sä voit ottaa ihan niinku mitä sä niinku haluat. Eli oikeastaan se villakoiran ydin tässä on siis se, että kun sulla on paljon asiakkaita ja sulla on paljon niinku tämmöisiä niinku keskusteluja niinku menossa eri niinku myyjien paljon keskusteluja niinku menossa niinku eri asiakkaiden kanssa, niin sä teet paljon parempia päätöksiä, että sä oot niin riippuvainen, etkä semmoinen niinku epätoivoinen sitten kun niissä neuvotteluissakaan. Okei. Okay. Joo, sitten pari sanaa niinku näistä provisioista. Eli niin kuin mä sanoin tuossa niin kuin vähän aikaisemmin, niin älä tuhlaa provisioita se kerralla. Koska niin, kun tämä myynti on välillä siis sillä tavalla, koska siis pitää niin kuin olla just niin kuin se kiinteä osa, millä sä voit maksaa niin kuin sun nämä kiinteät menot, esimerkiksi vaikka niin kuin asunto ja ruoka ja vaikka esimerkiksi niin kuin iPhone tai mitä nyt sitten ikinä. Niin, mutta siis kuitenkin niin kiinteät menot, mitkä menee niin kuin joka kuukausi sun tililtä, niin se pitää olla niin kuin sit se provisio, joka on niin kuin just se liikkuva osa, niin sä voit nostaa sit sun lifestylea siis sillä tavalla, että joo, että mä ostan huvijahden ja lentokoneen ja urheiluautoja. Tai esimerkiksi vaikka perustat jonkun hyväntekeväisyysjärjestön. Okei, mutta joka tapauksessa viesti on tässä niin siis se, että älä tuhlaa niitä sun provikoita kerralla, koska ne provikat välillä menee siis niin kuin näin. Välillä menee niin kuin hyvin ja välillä ei mene niin kuin niin hyvin. Sun pitää niin kuin tasapainottaa, sit sun pitää niin kuin olla aina joku puskuri. Aina voi tulla sit joku tämmönen joku yllättävä meno sit niin kuin sun talouteen ja sit sillä tavalla niin kuin yllätyslasku sille. Ops. Mistä mä otan nyt nämä rahat? Että jos se niin kuin siis mietit, mä annan nyt tämmöisiä niin kuin konkreettisia vinkkejä. Mä tää niin kuin tiedät sen niin kuin vaan avuksi. Et mun ei tarkoitus niin kuin mitenkään niin kuin mollata ketään, joka tekee siis niin kuin näin. Mutta jos sä nyt mietit vaikka esimerkiksi niin kuin vaikka yksinkertainen niin kuin asia, esimerkiksi vaikka sä ostat joka aamu vaikka esimerkiksi aamuteen R-kioskilta, ja sitten sä odottiin ne samalla sitten esimerkiksi kolmioleivän R-kioskilta, tai jostain niin kuin vaikka K-Marketista, tai vaikka mitä näitä kauppoja, niin kuin vaikka Prisma, tai joku kioski. Joo. Ei, ne ei sponssaa mua mitenkään niin kuin tässä asiassa. Olisipa kiva sponsseissa, ottakaa yhteyttä. Niin, mutta jos sä siis teet joka aamu näin, että sä ostat sen joku yhden aamuteen ja sitten joku kolmiovoileivä ja sitten joku smoothin tai jotain tämmöistä niin kuin näin, niin mitä siitä tulee yhteensä? Tee varmaan maksaa 2 euroa. Ja sitten se voi leipä maksaa varmaan semmoinen joku 6 euroa, 5 euroa, 4 euroa, jos on joku halvempi. Niin, jos sä lasket, kuinka paljon siitä tulee niin kuin per kuukausi, niin et jos kuukaudessa on 21,5 työpäivää, niin otankin muuten laskimen tässä. Mä en ollutkaan laskenut tätä etukäteen. Että odotetaan vaikka sitten silleen 6 kertaa 21, niin sitten tulee 126, ja sitten kerrot sen esimerkiksi vaikka, nyt niinku, jos sulla on täydet kesälomat tai tämmöistä, niin näistä kerrot sen 11, niin sitten tulee 1386 euroa vuodessa, joka on itse asiassa aika paljon. Okei, kyllähän sun pitää niinku syödä aamiainen tai tälleen niin kuin näin. Mutta sun täytyy muistaa siis sillä tavalla, että sä voit tehdä sen sun oman teen itse, se maksaa siis niinku mitä tee nyt maksaa. No siis vähän riippuu mitä teetä sä ostat. Niin 5, 6, 13 euroa. Niin se riittää. Mulla se riittää ainakin siis niinku, ainakin kuukaudeksi. Ja sit sä voit tietenkin ostaa siis niinku jostain isosta kaupasta. Mä en nyt sano mitään brändien nimiä enää. Mut kuitenkin ostat sitten niin kuin ne aamiaistarvikkeet kerralla etukäteen, niin sä säästät tosi niin kuin huomattavan summan niin kuin rahaa. Mä voin sanoa, että noi sun aamiaisruuat, niin ne tulee tosi kalliiksi. Okei, joskus voi käydä niin, että sä et yksinkertaisesti ehdi niin kuin tehdä niille, ehdi tehdä niin kuin mitään.
Että siis se, että ehdi niin kuin aamulla niin kuin tehdä aamiaista tai tämmöistä, niin, mutta se pitäisi olla korkeintaan niin kuin kerran tai kaksi vuodessa. Mut siis silleen, että se on muuten sulta niin kuin huonoa ajankäytöhallintaa, että jos sun pitää joka kerta niin kuin vaan tehdä tolleen, ja sit se niin kuin maksaa niin kuin ihan sikana. Ja sitten taas niin kuin toinen asia on siis se, että joka viikonloppu esimerkiksi vaikka niin kuin pitää vetää niin kuin hirveät kännit, niin on sitten silleen, niin kuin, että joo, mitä sä teet viikonloppuna, mä join ja olin krapulassa. Niin se tuhoaa ensinnäkin sun aivosoluja, ja susta ei tule kovin skarppimyyjä sitten siinä vaiheessa, susta tulee vähän ehkä niin kuin tällainen niin kuin meillä suomalaisilla on muutenkin vähän semmoinen huono tapa sitten niin kuin suhtautua alkoholiin sillä tavalla, niin kuin, että siinä on vaan kaksi asentoa päälle ja pois. Että niin kuin näet, jos sä mietit vaikka, että jos sä ostat vaikka kerran kuukaudessa, kerran viikossa ostat vaikka yhden viinipullon, ja kuvitellaan vaikka, että se on, tai sanotaan, että molemmille päiville, sä haluat juoda niin kuin sekä lauantaina että perjantaina, niin sit siitä tulee niin kuin 20 euroa, vaikka, no itse asiassa on vielä aika niin kuin vähän, ja sitten sä kerrot sen 52, mitä siitä tulee, vuodessa 52 viikkoa, onko se 50, mutta kuitenkin sitten siitä tulee tietysti niin kuin 1040, joka on itse asiassa aika paljon, ja tämähän on vasta niin kuin itse asiassa niin kuin etkojuomat. Että sitten kun sä menet sit sinne ravintolaan, niin sit siellähän tietenkin sit siellä, että yksi drinkki voi niinku maksaa 10-20 euroa. Ja sitten jos sä vedät niinku useammin, niin teepä laskutoimitus sit, niinku sit siitä. Että jos kuvitellaan vaikka, että niinku sun menee vaikka etkojuomiin niinku 1040 euroa per vuosi. Ja sitten jos sä käytät, sanotaan, että sä ehkä välillä juot vaan niinku lauantaisin. Ja välillä molempina päivinä. Ja sit sulla menee vaikka semmonen niinku sanotaan vaikka semmonen 60 euroa juotavaan per kerta. Niin sä voit laskea sen vaikka sit siten, että 60 kertaa 52 sanotaan vaikka nyt tälleen. Niin sit tulee 3120. Ja sit sä laitat vielä sen, mitä mä sanoin, 1040 siihen päälle. Niin sit siitä tulee niinku yli 4 000. Niin mun mielestä mä laskin jotenkin tilttas tuossa äsken. Mut siis niinku kuitenkin niinku 4 000 siis niinku vuodessa. Niin mun mielestä se on niinku itse asiassa niinku sit aika paljon. Että jos sä vaikka niinku puolittaisit ton, että sä meet vaikka joka toinen viikonloppu vaan, niin sä säästäisit siihen niinku 2 000. Ja sitten muutenkin sitten silleen, niin että mitä hittoa sä nyt edes oikeasti niin sit juhlit joka hiton viikonloppu. Että siis silleen, niin kuin, että joo, okei, välillä voi ottaa niin sit rennosti ja kaikkea tämmöistä niin näin. Ja jos on sun tapa rentoutua, niin juoda alkoholi, niin tälleen niin näin. Mutta siis niin kuin sanottu, niin se niin tuhoa sun aivosoloja ja nostaa sun yöaikaista sykettä. Siis mulla itselläni niin kuin tää aura. Ei taas niinku aura sponssaa mua mitenkään, mutta siis sille, aina kun mä otan alkoholia, mä huomaan, että mun leposyke on tietysti niinku yli 10 enemmän kuin normaalisti. Se on normaalisti siinä niinku jossain 42 jossain siinä tienoilla, niin sit mä aina katson sit niinku sit seuraavan päivän, miten huonosti mä oon aina nukkunut, koska mä en ikinä nuku hyvin, kun mä jos mä juon alkoholia, niin se on itse asiassa 57, se on paljon enemmän. Ja sitten jos on jatkuvasti, koska sydämen ainoa tapa tiedätkö, rentoutua, koska sehän tekee koko ajan niin sitä työtä, niin se sydämen ainoa tauot on se, että silloin kun se tulee se tauko. Että jos sä jatkuvasti niin juot ja tällä, niin sydän niin kovalla rasituksella niin sitten koko ajan. Että jos sä et oikeasti tiedä sitä, niin tää oli nyt tietysti niin suunnattoman niin uutisvälähdys. Se tuhoaa sun rahavarat, ja niin kuin sanottu, se on se 4 000 per vuosi,
Plus, että se tuhoaa sun terveyden. Ja mä voin sanoa sit sillä tavalla, niin kuin, että joo, että... Ja sit sillä tavalla pidemmällä aikavälillä, niin sit se... Että sit sä olet syömään sitten tätä lääkkeitä. No onpa kivaa. Että tota, ja lääkekulut on muutenkin niin kuin, voi olla aika korkeat. Ja sitten kai niin kuin, jos pitää käydä lääkärissä, niin lääkäreiden tuntiliksa on semmoinen 200-300 € per tunti. Että tota, montako laitetaan. Niin kannattaa sitten niin kuin oikeasti vähän sit miettiä niin kuin näitä asioita niin kuin pitkällä tähtäimellä. Että mihin se, niin kuin ne provikat niin kuin oikeasti niin kuin sit laitat. Mä en kiellä nyt sua tietenkään pitämässä niinku hauskaa välillä ja kaikkea tämmöistä niinku näin. Mut jos sun ystäväpiiri on oikeesti siis sitä, että et koko ajan pitää siis niinku vetää niinku hirveet kännit tai tämmöistä niinku näin, niin ehkä kannattaisi niinku miettiä uudestaan, että sitä, onks mä oikein sen tyyppien kanssa. Ja sit kun se tuhoaa niitä sun aivosoluja, niin sit me taas me tullaan sit niinku sit siihen, niinku, että sun aivot ei toimi kunnolla, kun sä neuvottelemasti jostain vaikka niinku miljoona diilistä ja sit sun naksahtaakin sit päässä. Tai jotain tämmöistä, niin kuin näin. Että niin kuin näin. No, okei. Okay. No se oli ehkä tämmöinen vähän niin kuin polemiikkia aiheuttava asia. Ei ehkä nyt niin paha kuin mä olisin kuvitellut, mutta tota, sä voit päättää siis sen. Mutta okei, okay. Sitten tää yhteenveto milleniaaleille, jotka ei jaksa keskittyä. Eli miksi mä välitän? Mä välitän siis siitä, niin kuin, että sä menestyt ja mä uskon karmaan. Mitä tapahtuu toisella puolella pöytää? Et aina mietti siis sitä, niin mikä se heidän agenda on siis sillä tavalla. Onko heidän tarkoitus vain saada niinku halpaa työvoimaa nopeasti, kun heillä on niinku koko ajan niinku rekry out. Mieti aina sit, niin liksoja näitä kannustimia, aina kun niinku sä menet sit sinne, onko se niinku realistisia sillä tavalla, niinku, mikä sun oikea palkkataso tulee niinku olemaan. Eli ota just nimenomaan selvää, otat selville niinku niiden huippumyyjien liksat, kauan on ollut töissä ja kaikkea tämmöistä niinku näin siellä. Et puhuuko sinne oikeasti niinku asiaa vai jotain, niinku ihan jotain soopaa ja tälleen niinku näin. Ja sitten kanssa se, että miksi ihmiset lähtee myynnistä, on se, että koulutusta ei anneta niinku yksinkertaisesti tarpeeksi. Työ ei ole sitä, mitä ne on niinku olettanut. Ja sitten kai sitä koulutusta ja myyntituotteeseen itsessään ei anneta tarpeeksi. Ja sitten kanssa sit se, että ei haluta välttämättä oppia uutta. Sitten kanssa tota tämä myyntivinkkejä, no voidaan käydä nopeasti niin kuin nekin läpi nyt tässä niin kuin näin milleniaaleille vain. Eli usko siihen, mitä sä niin kuin myyt. Joka päivä että myynti ei suju, se varmasti niin kuin tuu toimimaan siinä niin kuin sit tosi niin kuin hyvin pidemmällä aikavälillä, mutta välillä niin kuin käy niin kuin näin. Älä puhu liikaa, niin kuin mä just nyt, vaan pidä pieni tauko näin. Ja sitten jatkat sit siihen, niin kuin mihin se on, ja odotat, että se asiakas vastaa ensin. Ja tota, mitä vielä, mun pitää nyt luntatakin tosta niin kuin vähän. Eli jos asiakas sanoo ei, ei kannata lannistua siis siitä, että kyyhä niin kuin siis siitä. Älä tuhlaa provikoit kerralla, pysy erossa joka kuukausi niin kuin hirveät kännittää tätä. Niin kuin sanottu, niin tota, tuho sun aivosoluja, vie sun rahat, rikastaa lääkäreitä. Ei lääkefirmoja, että tota en suosittele. Jos haluat olla niin hyvä myyjä, niin sun pitää olla niin superskarppi niin näissä asioissa. Et jos sun keskittyminen hetkeksi herpaantuu, tai jotain tämmöistä, niin näin, se just se puuttuva aivosolu, mitä se just tarvittiin, että se niin sit sillä hetkellä ei suostukaan toimi, vaan tai se toimii, että se niin ding-dong, niin silloin sä menetät sen. Ja se voi olla kyseessä, voi olla tietysti semmoinen megadiili, joka sä oot odottanut tyyliin koko sun elämän. Että sä oot niinku tässä niinku myynnissä just sillä hetkellä. Ja jos sä bokaat sen, niin... sit käy noin. Anteeksi, en mä tiedä, miksi mua niin yskityttää. Mutta okei. Eli tässä oli oikeastaan nyt tämä myyntimanifesti. Ja tota, mä toivon, että sä nautit tästä videosta tosi paljon. Mä kiitän erittäin paljon kaikkia, jotka jaksoivat katsoa tämän tota, ihan loppuun saakka. Tää oli pitkä puristus ja kaikkea tämmöistä näin. Tässä oli paljon asiaa ja niin päin pois. Että tota, et jos sulla on jotain niin kuin lisättävää, kommentoitavaa, jotain tämmöistä niin kuin näin, kirjoita se tuohon niin kuin alas. Luen jokaisen kommentin. Ja toiseksi on sitten silleen, että jos sulla on jotain muita kysyttäviä tai jotain muuta tämmöistä niin kuin näin, niin tota, tai haluat vaikka esimerkiksi niin kuin jotain yksi yhteen liittyvää, myyntiin liittyvää ajatuksia, mitä haluat vaihtaa tai jotain tämmöistä niin kuin näin, niin ota yhteyttä, sitten käy mun sähköpostiosoitteeseen, mä laitan sen tuohon alas kanssa, että tota, et niin kuin näin.
mä en voi oikeastaan mitään muuta tässä vaiheessa kuin kiittää tosi paljon edelleen, että jaksoit katsoa tämän videon. Tämä on ehdottomasti tämmöisen lipan arvoinen asia, että pitää niin kuin ehdottomasti tervehtiä tämän hienon asian johdosta. Ei muuta kuin hei, oikein hyvää myyntiä, oikein hyvää vointia ja tehkää hyvää tulosta. Kiitos. Red Bullia. Se on ansaittu. Ja meni aika pitkälti tunti. Ja mä nyt aion odottaa siihen asti, että tuo ajasti menee sitten niin kuin tunti asti. Nyt on 56.03, 04, niin päin pois. Kyllä. Ciao. Hei, sulivei. Moi.